Sodan jälkeisen jälleenrakentamisen eräs haara oli meriteiden saaminen vapaaksi miinoista. Muun muassa Suomen lahti oli puhdistettava noin 70 000 merimiinasta. Työ vaati myös uhrinsa. Heinäkuisena rukouspäivänä paljastettiin Kotkan edustalla Haapasaarella meriupseeriyhdistyksen ja rannikkotykistön upseeriyhdistyksen toimesta hankittu arkkitehti Aarno Ruusuvuoren suunnittelema merellä miinan raivauksessa henkensä menettäneiden muistomerkki. Meriupseeriyhdistyksen puheenjohtaja, komentaja Pirhonen, piti muistomerkin paljastuspuheen, tähdentäen niiden miesten työn arvoa, jotka joutuivat rauhan aikana jatkamaan työtään sodan mukaisissa olosuhteissa. Pro Patria-taulussa on 28 sankarivainajan nimet. Merivoimien seppeleen laski kontra-amiraali Koivisto, puhuen miinanraivauksen uhrien velvoittavasta merkityksestä maallemme. Muistomerkin luovutti Haapasaaren kunnan hoitoon komentajakapteeni Mattila, ja sen vastaanotti Luotsin vanhin Sipilä. Tilaisuus päättyi rovasti Korpilaisen lausumiin muistosanoihin.